olla niin tätä edes murretta. Tai niin. Mä ne ongelmia, mitä siinä on kaikkea. No mä huomasin just, kun tää on just tämmönen. Parempi vaan ajaa kolmosen, niin ei mene liian lujaa. Se on kuitenkin, ei tosta pitkä matka enää tohon. Niin kuin siihen liittymään. Tää on just tämmönen nyt. Tää ei kyllä ihan päivästä. Ei siis kyllähän nää maalaisrasvat tarvii jonkun tien tänne. Formulaat kattamaan vai mitä se teki? Kuitenkin sen takia se kuitenkin sanoi. Oli vaan aikaisemmin. Satasen rajoitus. Mihin toi GPS se laskee sen jotenkin vaan sen suurin piirtein sen, että missä kohtaa ollaan.
Se on taas se. Tässä on toi FM-llä heitinkin. Saa radiosta kuulemaan noin ohjeet ja musiikit, jos haluaa. Sekin oli semmonen, mitä se virallisesti ei pitäisi olla enää. Kun TomTomi poisti sen jollain päivityksellä. Kun se ei ole, niinku, se ei ole laillinen kaikissa, oliko se Euroopan maissa tai EU-maissa. Mä laitoin sitten semmosen epävirallisen softan, että sen sai takaisin. Jossain moottorit, jos mä altais ajella jonkun rekaan takaan, niin säästyis bensaa vaikka kuinka paljon. Niin kun oletko Sami koskaan sillä lailla saanut ajettua niin jossain taajama-alueelle, että saa ajaa sit jonkun kuorma-auton takaan esimerkiksi? Mä ainakin siis se on just hyvä sillä lailla, niin kun siinä ajaa takaa, niin siinä menee ihan pintakaasulla vaikka kuinka vaan. Niin, sit kun siitä vähän koittaa kaasua paina, niin heti meinaa lähestyä liian lähelle. Niinpä. Niin siis nimenomaan, kun siinä, niinku, kun siinä on se semmoinen niinku, tavallaan tyhjiö, mikä, niinku, että siinä ei ole ilmavastusta kuin niinku, niin isoa, niin, niin se kuluttaa paljon vähemmän bensaa. Kyllä, että se ei kuluta enemmän bensaa kuin toisen. Ei tietenkään. Mitä? Ei tietenkään. Pidemmän päästä ainakin ollut.